taulu ja sitten lähdetään matkaan. Ja kyllähän Karstonen on lähtenyt kautta päivä, kautta linjaan hyvin, mutta nyt Reunanen vastaa sitten. On hionut taktiikan tähän lähtöön, niin ottaa sitä ykköspaikan. Karstonen menee kakkospaikalle, sitten Schengelin ja kolmospaikalle Henkola sekä. Nyt sinne menee sitten hetkinen Schengelin ja menee tuolla, menee kakkospaikan Reunanen on tuolla, Koskinen on tuolla. Karttunen meni, Henkola on mukana, meni tuonne ja sitten yksi vielä, eli Perämäki. Joo, ja mitä sitten näin. Schengel ja siinä jo nakkelee sitten pikkusen kiviä. Ilmoille tiputtaa hieman tuota takarengasta tuonne soralle ja nyt menee sitten Koskinen tuonne lisälenkille ja tuosta ollaan katseltu Veli-Matti Koskinen C-finaalissa, Veli-Matti Koskinen B-finaalissa, Veli-Matti Koskinen A-finaalissa, eli aika rankan draamin on Koskinen tänään tehnyt. Paikalla Henkola hengittää, huottaa niskaa, nyt menee Schengelia sitten lisäleikille. Ja riittääkö siinä Schengelian välimatka? Ei riitä, Karttunen nousee kakkospaikalle, että Henkolaa vasten sitten kyllä siinä riitti myös. Ja Henkola vastaa siellä, lähtee haastamaan Karttunta kovaa rajua taistelua. Henkola näyttää, että tervetuloa Meseaki myös Kaskaan luokkaan. Täällä on tällä tavalla, näyttää pikkusen palvia siinä. Hurjasti siinä joutui heittämään aivan tuota kaidetta nuoleen, kun nyt sitten numerolla yksi Toni Reunanen menee tuonne lisäleikille. Pitääkö tuo paikkaansa? Kyllä pitää. Toni Reunanen, joka on kyllä tämän lajin, voisi sanoa Suomessa, herra ja hidalko on aikamoinen. Tässä omassa pitää tuo paikkaansa. Numerolla yksi Toni Reunanen johto paikalla. Sitten Karttunen. Poika on käynyt ralliautoratissa, mutta ei ole vielä varmaan käynyt ainakaan virallisesti kilpailuissa, niin pitää siitä vielä. Jaa, eikö Arttu on päästellyt vähän hissepuolellakin? Nyt Henkola lähtee haastamaan sitten, siinä hengittää niskaan, mutta Karttunen ei anna periksi. Ja sinne tulee myös Schengelia tuohon samaan ryppään. Se tuo tiukka kolmikko Reunanen tuntuu, että rellii jatkuvasti pikkusen lisää herraa tuohon. Ja hallitsee oikeastaan tämän tilanne, että Schengelia haastaa siellä nyt Henkolaa taas. Nuorukainen ajoi upean kilpailun ja sitten kolmanneksi cross-kaarteissa Aki Karttunen. Se on kun lähdetään urakoimaan, niin näin sitten Aki Karttunen ottaa tuosta kolmospaikan ja sitten toiseksi cross-kaarteissa ajoi Stefan Henkola. Ja täytyy sanoa, että kuten tuossa kerrottiin, niin nähtiin kyllä yksi päivän upeimmista ohituksista. Ja siinä
Kartturi oli tällä kertaa sitten ohitettavana Henkolla ohittajana. Mutta ykkönen tänään oli crosskartissa Toni Reunanen! Ja tässä vaiheessa hyvä sanoa, Toni Reunanen, sitten tuletko tänne haastatteluun ja sitten näistä SM-luokista heistä sitten kolme parasta tulkaa tänne sitten haastatteluun täällä. Kristiina on jo mikrofoni valmiina, eli haastattelua on sitten tarjolla, kun nyt on tarjolla sitten pikku pesuhomma. Aki, näytä mallia! Ja sivuosumia ei lasketa. Näin. Ei muuta kuin yhteispotrittiin vielä kunnon aplodit. Stefan. Toni Reunanen saati FCC-luokan mestaruuden päästä tältä kautta. Tämä päivä vähän niin kuin haluttu video. Meillä on oikeastaan Pohjoismaiden mestaruus päästä viime viikonloppuun. Tää nyt ei ollut hirveästi paineita. Ja Pori Jari paikalle. Anu Juha! Tällaiselle maalikolle, kerrosta ei ole luokaisena hyvää. Miksi sitä kannattaa? No ensinnäkin ääntä on paljon. Sitten pitkää liippiä, tahtoo tulla aika usein. Ja aika nopeet ne tilanteet verrattuna autoihin, kun ne painot on niin paljon pieni. Autokrossi luokaa. Miten sä ite viihdyt täällä Oulun rannalla? Kun oli sekin hiukan sellainen laiteen puoleen, niin miten lähti sitten kuitenkin? Paljon kiitoksia ja onneksi olkaa voitosta.